Amor, da la susunut alpeasia. Monikin siinä. Ruudun takana tietää. Mikä nyt hiljaa? Se ruudun takana tietää, että mulla onkin tällainen musikaalitili. Ja toivottavasti te tiedätte siitä jo nyt. Nyt ainakin tiedätte. Niin jos teillä on itse siellä kännykässä täällä musikaalu, koska mä kuvaan nää kännykällä. Niin jos teillä on siellä musikaalu, niin menkää kirjoittamaan siihen susulintu LPS tai Ninjai. Koska sieltä teidän pitäisi löytää mut. Mutta mä muutan mun nimen ihan kohta pelkästään susulintu LPS. Niin tänään teillä on vaan aika. Ja mä tein uuden myös Instagram-tilin, joka on siis susulintu LPS. Eli jos teitä kiinnostaa, niin menkää seuraamaan. Moikka! Oh my God!